Peiden parissa. Täällä on mun mukana Roni. Pi. Kattoko nyt tätä läskiä? Älä mua lyö. No niin, mennään nyt tänne. Mennään vessaan. No mennään. Aloitetaan oikein kunnolla. Räiski. Mitä jätkä? Sulki ase. Mä ammun ton yhden. Täällä yksi vaan seisoo, kun se on kuolema vaan. Mitä tuokin siellä ampunut? Onks läski jo tapettu? Minä tapan läski! Fuck you. Kato sen mahaa! Kato sen mahaa! Lol. Äsken se vaan niinku... Näinkö sä? Soi oi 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 soi oi. Sä et parukkaa täältä. Ja takadas tuli yksi. Minä lyön sua. Mä puhkaa täällä. Mitä se jäi vielä henkiin? Ja se vaan Puukotin lyö. sitä päähän. Se vaan lyö sitä tällä pyssyllä. Kyllä se puhuttaa sitä, jos mä niin sanon. Minne pitää mennä? Yläkertaa. Täällä on se ukka. Täälläkin on joku ukko. No otiks se siltä se vaan? No ei pysty vielä. Sori. Sä ammuit sitä. No me saatiin se avain nyt. Sama se, että ampuu kyllä. Älä nyt saa. Ui, täällä on. Mitä jätkät? Mitä jätkä? Mä aina hyppään kun mä ammun. Mä ammun sen ilman sitä. Hei, täällä on nämä. No ehkä. Tää on niin hauska peli. Niin on. Vähänkin tää kenttä, kun täällä on näitä läskiä. Ai sä ootte siinä. Onks täällä joku? Vai se siinä? Tai sä pistit sen jo. Vois käydä kattoo mitä täällä on. No, Joo, siellä on poliiseja. onko? Ammuta päähän. Ai, mun on sut. Ai, ja minä melkein kuoleen. Tää rympi. Rympi. Mä niinku kalkkuma, mulla oli kuolehan se. Miksi mä aina hyppään kun mä ammun? Mä haluan vetää jotain triksatteja tällä vaan. No että kun yrittää justiin ampuis päähän, niin ei kyllä. Oi, siinä on saamelainen. Saamelainen muhi. Joku saamelainen. Somalialainen muija. Tuolla on vielä yksi. Joo, kuka siellä juoksee? Tuolla mennään alakertaan. Nää alakertaa, toi on... Täällä on makuuhuone ja siellä on joku junnu nukkumassa. Hei, niillä on täällä kunnon tietokonekin. Niillä on täällä lanit. No ei sillä nyt tää koko yö mikä. No ei ollut kyllä kahvia. Rikon niitä tietokoneet ja ne ikinä pelaa. Mä oon jossain vessassa. Mä en tiedä missä mä se on. Mä oon siellä missä Hoxton on. Tuosta pääsee alakertaan. No errorissa nää sun hökötelmästä. Au! Älä ammu mua. Oliko se kyttä? Jaa, no hei. Sitten kun pystys ottaa toiselta pyssyä. Niin. Ottaisin saman tien haulikon joltakin. Mä ottaisin saman tien SPG joltakin, jos se ois jollain. Se ois ihan... Mitä sä Hoxton teet oikein? Ui saakeli, mä hyppäsin tuolta alas.
Onko sä revaarattavana? No kuka sitten on? No minä. Eikö? Joo, minä, mutta mä en saa vetä. Mä hyppäsin vaan katolta ja rupesin ampumaan kaikkea kuolin. Tää sun niin, vierellä. Hoxton on täällä ja... Hei, entäs minä? No on enää yksi, joka on Kainsi ja mulla on 5 sekuntia. Sain se! Sua Ai, tarttataan. kun menee hyvin. No tosi hyvin. Oi mitä tuo Sainsi nyt tekee? Joo, ei onnistuttu ollenkaan. Se vaan seisoo tuolla. Joo. Yes. Noniin. Sinne meni. No heipä hei sitten.